Täältä löytyy Brunttimäestä Ikuisen tuulen stadionilta. Ikuinen juniorilupaus. Ikuinen juniorilupaus, joka tunnetaan vähän muistakin piireistä, Dudesoneista. Mutta se ei ole se, minkä takia mulla on täällä nyt höpöttämässä. Onko se pelkkää urbaania legendaa vai pitääkö se paikkansa, että sulla on vähän tämän jalkapallon kanssa ollut tekemistä kyllä joskus? Se, joo, kyllä se pitää paikkansa. Mulla on niin kuin pitkäkin historia niin kuin jalkapallon parissa. Mä oon aloittanut 6-vuotiaana, aloitin TPS pelaamaan jalkapalloa ja sitten aktiiviura jatkuu aina tuonne 16-vuotiaaksi asti, jonka jälkeen sitten siirryin enemmän niin kuin harrastetasolla pelailemaan kutostivaria Pohjan Leijoniin ja Sinipaitoihin. Et tässä on näitä Seinäjoen porukoita tullut edustettua ja nyt sitten viimeisimpänä tietenkin toi Apollo, minkä mukana on aina sitten mahdollisuuksien mukaan niin käynyt pelailemassa. Kuinka sulla alkoi se futtaaminen? Veiks vanhemmat mukaan ja sitten uraan? Oikeastaan silleen, että siinä oli niin kuin lähialueen poikia, niin rupes pelailemaan ja siihen aikaan niin Seinäjoen oli tällainen Törnävä liiga, joka on itse asiassa aika vastaava, mitä on tämä Energialiiga. Tämä on valtakin paljon isompi, mutta silloin se oli kaupungin osa liikaa ja siihen tuli lähettyä mukaan pelaamaan. Mä oon ollut 6-vuotias silloin ja sit mä innostuin sit jalkapallosta niin paljon, että kyllä se niinku mukanaan vei. Ja voi sanoa, että toi niinku nuoruuden unelma, niin sehän oli olla niinku yhtä hyvä kuin Maradona. Mutta toisaalta nyt jälkikäteen kun katsoo, niin ehkä ihan hyvä, että musta ei tullut Maradona. Sanotaan, että sä oot varmaan joissain asioissa parempi kuin Maradona, mutta eikä Maradonakaan ehkä jalkapallos enää. Ei jalkapallos, niin mutta joo, kyllä se jalkapallo sitten vei, että se oli aktiivista niin kuin takapihalla potkimista ja sitten treenaamista. Ja kyllä se niin kuin jalkapallo on kuitenkin kuljettanut ja kasvattanut itseä tosi paljon, koska jalkapallon kautta mä oon myös päässyt kokemaan tosi paljon asioita, mitä mä en olisi ilman jalkapalloa pystynyt koskaan kokemaan. Se, että ollaan päästy turnausmatkoille ympäri Suomen, kaikki ne elämykset, jopa vielä niin, että jalkapallo vei mut ensimmäisille ulkomaan matkoille, jos nyt Ruotsia ei niin kuin lasketa mukaan, mutta se, että mä oon jalkapallon parissa päässyt vitosluokkalaisena käymään Ranskassa, sit oltiin Englannissa kutosluokalla, niin on ihan älyttömiä niin kuin kokemuksia nuorelle jantterille päästä tollaista kokea. Ja nimenomaan se niin kuin jotenkin tärkein homma oli myös se, että kun on kaiken näköistä vastoinkäymistä elämässä, tulee niin kuin joka puolelta ja kaikille meille. Ja kuitenkin myös se, että joukkueen lajit ylipäätään on mun mielestä hieno tapa myös niin kuin kohdata niin onnistumisia, kun sä saat jakaa se jonkunkaan, mutta myös toki niin kuin vastoinkäymisissä. Sitten kun tulee tappioita, niin se on aina niin kuin joukkueen yhdessä koettu tappio ja sitä yhdessä päästään käsittelee. Että on kyllä niin kuin sanoin, niin itse on vaikuttanut tosi paljon. Mä itse asiassa kuulostan tässä haastattelussa vähän niin kuin jalkapalloilija. Joo, ei se huonosti mene ollenkaan. Toinen homma on se, että voi lähteä tietysti politiikkaan mukaan, kun rupeaa tulemaan tuota tekstiä tuohon malliin. Mutta onko sulla jotain suosikkijuttuja, suosikkiseuroja? Maradona sä mainitsit, mutta suosikkimaita, seuraat sä niin kuin kisoja tai sarjoja? Hauskaa on se, että mä oon pelannut jalkapalloa tosi monta vuotta, mutta mä en ole ikinä aktiivisesti seurannut jalkapalloa. Niin kuin en mitään seurajoukkueita, en ole ikinä lähtenyt sellaiseen niin kuin isoon fanitukseen mukaan. Mulla on kavereita, jotka on henkeä veren poolifaneja ja ne varsinkin niin kuin elää jotenkin sitä. Sitten on tämä yksi Muurimäki. Sitten on tämä yksi, joka niin kuin Manchester City kovasti vetää, mutta se, että mä nautin itse paljon enemmän siitä pelaamisesta kuin siitä seuraamisesta. Totta kai arvokisat, niin se on aina ollut niin kuin kohokohta. No onko siellä joku joukkue, joka on sitten niin kuin erityisen mieluinen? No kyllä se nuorena oli silloin tietenkin Argentiina. Se, koska Maradona pelasi siellä, niin se oli niin kuin todella iso suosikki. Mutta sen jälkeen se on vähän vaihdellut, että enemmän sieltä on löytänyt kuitenkin sit niitä niin kuin yksilöitä. Ja ehkä se oma seuraaminen on kääntynyt niin, että aina kun tulee joku peli, niin niistä kahdesta niin joukkueesta mä oon sitten valinnut se, että kumman puolella mä enemmän oon tässä pelissä tai kumman peli on ollut jotenkin mukavampaa katsoa, niin sitten on niille toivonut niin kuin menestys. Esimerkiksi nousee mieleen Japani yhtenä vuotena, joka pelasi niin kuin todella jotenkin ilosta jalkapalloa. Ja pieni maa ja tuollainen ei niin tunnettu jalkapallomaa, niin oli kiva nähdä sitä, kuinka se nousi. Ja myös se, että silloin yksi vuosi, kun Ruotsi meni tosi hienosti EM-kisoissa, niin sehän oli niin kuin upeata seurattava. Ja MM-kisoissa myös. Sellainen kysymys vielä niin kuin päästä seuraa pelejä, että sulla on muutama tatska ja pitääkö se paikkaansa, että sieltä löytyy kasvattajaseuran logokin? On kyllä, mä oon henkeä ja vereä. Törnävän pallo 1955. Se on tarkkaan valitusti tatuoitu tuonne vasempaan jalkaan, koska oikea jalkaisena niin vasenta jalkaa piti vähän treenata enemmän, että alkoi vapari kulkea, mutta kyllä se rupesi jossain kohtaa kulkemaan, kun tarpeeksi treenasi. Aika makeita. Kiitos HP.